Sitten kun se toimii, niin se toimii, ja sitten jos se lähtee vähän väärin, niin se herkästi lähtee. Mennäänkö toimimaan? Kauniisti sanottu, että on huono. Laittaa puoli. Jes, Sampo, me ollaan pelottu ihan uskomattoman hyvin. Sampo, me ollaan pelottu ihan sika hyvin. Ei sun noin tarvi sanoa, vaan sanoa, että sä pelaat nyt hyvin. Okei, mä pelaan nyt. Kyllä. Oi, hieno.
toistaiseksi pystynyt säästöleen kuivaa paitaa pelien jälkeen. Mä rääppaan ja täällä tietää, että aina hampaa terveeseen. Mulla on sama taktiikka. Musta on ollut kyllä voinut ottaa useamman päin. Peli säilyy tämmöisenä. Hyvin pärjää tällä varustuksella. Yksi, kaksi, nolla. Hyvä buugi. Tässä alkaakin meille nyt sitten. Hetki on mun luona käymässä. Joo. Tässä on kolme lämmissä vaikuttaa.
kahtia. Paljon se on? En mä saa. Paljon? 2014. Joo. Toka erä vai? Kolmas. Kolmas. Sampai kanssa johtaa. Joo. Tänne menee vielä. Anna mennä. Moin! Come on, Draco! Se on se voittaja joukkue ja sitten muuttaja. Ei, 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 ei,
Sitten 3.16.